lähdettiin muutama vuosi sitten edellisen valtuuskauden prosessi liikkeelle kuntalaiskyselyllä ja urheiluseuran kyselyllä, että miten tehdään lähiliikuntapaikka koulun yhteyteen. Ja siinä yhteydessä tuli palautetta todella valtavasti ja siinä oli koulu, kunta, yhdistykset ja ihan yhdistyksen ulkopuolella ihmiset mukana suunnittelemassa sitä aluetta. Ja nyt se on todella mahtava kokonaisuus, kun on palkintojakin voittanut Suomen maassa. Että plus sitten lisäksi koettiin, että tarvittaa myös semmoinen areena-tyyppinen ratkaisu, missä on monikäyttötilat talvella jääurheilu ja kesällä tapahtumien järjestämisessä. Niin tehtiin sitten valtuussa päätös, että kunta hoittaa materiaalit ja muutama yhdistys, pääasiassa urheiluyhdistys, oli sitten mukana toteuttamassa sitä talkootyönä. Sanotaan, että valitettavasti valtiovalta ja muut avustusjärjestöt eivät lähteneet mukaan tukemaan rahallisesti sitä, niin sitten arvoitte, että tehdään sitten talakkoilla koko porukalla. Ja sehän on vahvistanut tätä kunnan ja yhdistysten välistä yhteistyötä huimasti. Ja se on niin kuin merkittävä osa maaseutupitäjien elinvoiman kehitystä, että yhdistys on mukana kunnan hallinnoimissa rakennuksissa myös. Mehän ollaan silleen ollaan muutamalta edellä muun muassa näissä sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestelmässä, että meillähän on tässä koko Pohjois-Karjalan alueella plus Seinäveden kunta, niin on perustettu tämmöinen kuntayhtymä Siun Sote ja se on toiminut nyt tämän vuoden sitten alusta ja sinne on siirretty sosiaali- ja terveyspalvelut kokonaan tämän kuntayhtymään hoidettavaksi. Ja nämä alkukokemukset, totta kai siinä sitten on ollut kipuja, mutta nyt lähtökohtaisesti se on lähtenyt hyvin toimimaan. Että meillä on niin kuin ehkä muuhun maahan verrattuna 2 vuoden etumatka tässä. Et meitä ei tämä maakuntauudistuksen siirto niin kuin hetkauttunut mihinkään. Ja maakuntauudistus, meillä on jo valmis toimiva systeemi Pohjois-Karjalassa plus Seinäveden kunnassa. Meillä on hallinto on uudistettu sillä tavalla, että ollaan siirretty tämän valtuustokauden alusta lukien ja 2 lautakunnan malliin ja hallintosääntö on meillä uudistettu ja tarkoitus on silleen tehdä tästä juuasta näillä toimenpiteillä semmoinen ketterä kunta, joka pystyy vastaamaan näihin nykyajan vaatimuksiin ja hallintosääntö on tärkeä työkalu siinä, semmoista tarpeetonta, mitkä ennen lautakunnat päätti nippeliasian, niin ne on sitten delegoitu viranhaltijoille ja tällä tavalla, niin pystytään niin kuin reagoimaan muutoksiin niin kuin hyvin nopeasti ja ketterästi. Tämä on niin kuin tämä pointti tässä.